Hello! Me ollaan nyt Konalassa ja tästä alkaa meidän Tampere-reissu. Päästään vähän turisteina sinne katselemaan paikkoja. Kyllä, ja moikkaamaan ihmisiin. Tästä tulee varmasti kiva päivä. Jep. Nyt me nähdään kohta Kove. Ihan sikakiva päästä Koveronkaan kahville, se on ihan superhauska. Hän on best. On. Katsotaan mitä hauskaa se on meille keksinyt. No niin, tervetuloa Tampereelle. Kiitos. Ja vanhaan näkötorniin, koska tästä on aina hyvä aloittaa tutustuminen Tampereen kaupunkiin. Kuulostaa hyvältä. Tää on Tampereen maamerkki. Melkein yhtä kova kuin toinen sinne olla, mutta mun mielestä vielä vähän parempi. Nyt me hahmotetaan sitä koko kaupunki, että missä me ollaan. Koska kyllä. Nyt me ollaan ihan pihalla, että missä päin me ollaan Pyynikinharjulla ja kun me mennään vielä vähän tuonne ylöspäin, tää on 30 metriä, niin me nähdään koko kaupunki, niin siitä se rupeaa avautumaan. Mennään. Let's go. Nääs. No niin, Kerttu, otapas meistä selfie. Takana sitä avautuu Näsijärvi. Mä en näe mitään, mitä mä kuvaan. Kuvittele. Nyt on nämä kesäterkut sitten kirjoitettu tonne ja nyt me voidaan sitten mennä ottamaan vähän smukkia. No niin, Sara ja Keva. Olkaa hyvä. Joo, meille suositeltiin, että nämä munkit kuulemma kuuluu asiaan, niin eikö me sellaiset oteta? Ja kahvit. Jos. Erittäin hyvä valinta. Oikeastaan ainut oikea, mitä täältä voi tilata. No niin, tytöt. Ensiksi mun täytyy sanoa sillä tavalla, että tuolla noiden mäntyjen takana avautuu Pyhäjärvi. Ja ihan siinä lähellä on mun parhaat kalapaikat. Esimerkiksi eräänä syksynä mä sain sieltä 12 kirjolohta ja 14 taimenta ja yhden siian ja 3 ahventa. Ja mitä te olette sen näköisiä, että nämä on näitä kalajuttuja? No ehkä siinä voi olla vähän, mutta se on todella hyvä paikka. Ja sen takia tämä Tampere on myös ihana, kun täällä on 2 hienoa järveä. Ja ennen kuin me tämän legendaarisen munkkiin pääsemme käsiksi ja kahviin, niin täällä on ollut tapana, kun maistellaan ensimmäistä kertaa, niin tehdä semmoinen pieni kisa. Tamperelaiset ovat hyvin kilpailuhenkisiä. Niin tämä on sellainen homma, että munkkia syödään, mutta ei saa lipasta sokeria kielellä. Varmaan olette kuullut ja olette osallistuneet. Katsotaan, kuka tämän kilpailu voi. Eli se on syödä, mutta en saa mitään. Ei saa lipasta. Se, joka lipasee, niin se joutuu juoksemaan noin Pyynikinportaat 30 kertaa reppuselässä. Minä olen selässä. Siis mä en ole ikinä testannut tätä. Mun mielestä ei kuulosta niin haastavalta, mutta sitten kaikki sanoo, että on tosi haastavaa. Kokeilla. Se ei varmaan jää ärsyttää. Me voidaan kokeilla sitä. Kyllä. Onnea kilpailuun. Kiitos samoin. Kiitos. Onpa pehmeä. Tästä se lähtee. Se vielä vähän lämminkin. Niin, tämä on just teitä varten tehty. Ei vitsi, on muuten vaikea tehdä. Mikäs tässä? Se on tällainen uusi huulikuorinta samalla. Mulla on melkein lahti. Näkyyköhän kuvassa? Mutta onpa hyvää tää munkki. Nää on. Ihan sikkä hyvää. Mä oon kuullut jo munkkeja. Mulla ehkä vähän lipas jo. Katsotaan. Mä en pysty nauttii tästä samalla tavalla, jos mä en lipane. Näin ei oo hävitä. Mä oon ajattelun kilpailun henkinen, että mun pitää voittaa tuossa tavalla. Munkin pitää voittaa. Mä oon varmaan tosi seksikkä näköistä. Sulla meni. Saara on pois. Kepa. En mä pysty nauttimaan tästä. Me ollaan jäljellä. Hei, oikeesti toi on kuorinta sun huulille. Niin on. Nyt on niinku huulet kesäkuussa. Onko sokerista jotain? Onko tää sitä sokeroimista? Tää on just sitä sokeroimista. Eihän sulla huulissa mitään karvoja ole. Niin. Vai onko? No saattaa olla, jos lähellä kattoo huule. Nyt mulla muuten lipsahti. Mä hävisin, sori. Hyvä Kepa. Voittaja. Hyvä Kepa, voittaja on löytynyt. Nyt olihan tää nyt pakko voittaa, hei. Sä olet nyt aito tamperelainen. Tervetuloa. Oot... Kiitos. Ja palkinnoksi Kepa saa tällaisen mukin, jota hän tulee aina käyttämään tulevaisuudessa. Kove. Kumpi on parempi kaupunki, Helsinki vai Tampere? Se on vähän vaikea sanoa, riippuu kummasta pitää.
molemmissa on puolensa. Helsinki on merellinen ja sitten vähän niin kuin kansainvälisempi. Tampere on oikein kunnon suomalainen kaupunki. Siellä on kaksi järveä ja kaunista puhdasta luontoa. Niin. Ja rehellisiä ihmisiä. Tää vaikuttaa kyllä ihan kivalta. Mm-hmm. Tämä järvi on kaunis. Katsokaa, siellä on tuttuja. Ei oo totta. Tämäpä hieno. Onneksi meillä on tuliainen muna. Ai on. No niin, hyvää päivää. Tässä tuon nämä kaunokaiset sun hoteisiin. Ja tässä on sulle tuliaislahja meidän edelliseltä paikalta. Ole hyvä. Joten onnea. Pidä huolta näitä. Pidä huolta. Hyvä. Minne sä aiot viedä näitä vai onko se salaisuus? Se on tossa. No siinähän se on aivan siis yksi maamerkki Tampereella. Ei sitä. Ei tota voi ohittaa. Ei tota voi ohittaa. Ei missään tapaa. Sinne mennään. Unohtakaa dietit, tytöt. Joo, dieti on kyllä, ei ole meni jo. Tällä matkalla ei ole dieti. Hei hei! Moikka! Se on moro, niin kuin Tampereella sanotaan.